Ai ai, uuden sarjan pari. Bryson DeChambeau on lanseerannut. Lausunnanko sitä edes noin? Brysoni. Se on oikeastaan rikkonut internetin uudella sarjalla Break 50. Eli 50 lyöntiä. Se on aika ankara. Miinus 23 pitäisi pelata periaatteessa par 7-2. Jopen kanssa käytiin vähän testailen tätä. Tehtiin ekalle pokin. No päästiin 16 reikää pelaamaan 59 lyönnillä. Tänään meillä olisi vieraan kanssa tavoite rikkoa 60 lyöntiä. Tai lyö 59 lyöntiä, katsotaan mihin asti me päästään sille. No niin, meillä on Topi vieraan. Moro, moro. Äijän viime kerrasta Suomen mestari. Joo. Sitten kävit EM-maajoukkueen messissä. Ja sitten yksi SM-hopeakin tullut siinä välissä. Ja viimeisin Pohjois-Suomen mestaruus. Joo. Niin viimeksi pelattiin tosiaan reikäpeliä. Topi pelasi silloin takkaa meikä keltaiselta ja mulla sattu suonenveto ja sitten käteltiin tonne 17 greenille muistakin. Mutta nyt ei enää meillä Topin kanssa ole mitään järkeä pelata. Edes vaikka mä pelasin punaiselta ja se valaikaiselta, niin tässä olisi mulla jo niin nöyryytys. Niin nyt lähdetään kokeilemaan uutta sarjaa Topin kanssa. Sankivaaran sankikenttä punaiselta. Break 60 ja scramblena mennä. Ja niin pitkälle, kun 50 niin. Lyöntiä on täynnä. Niin pitkälle mennään ja Jopen kanssa kokkeltiin tätä. Päästiin 16 väylän greenille. Jäi niin kuin tapin paari periaatteessa tekemättä. Ja nyt koitetaan päästä tuonne 18 sen greenille. Ja tää on par 7-2, eli 13 alle pitäisi pelata. Eli 5 paaria saadaan tehdä. Ja jos miettii, että par 3 on niitä ehkä vaikeimpia tehdä birdit, niin jos ne otetaan pois, niin me saadaan yhdelle paarneloiselle tehdä paari, ellei iikeletetä. Lähdetään katteleen, tämä on meille uusi juttu. Tosiaankin Brysoni pelasi Trumpin kanssa tätä, sehän rikko internetin aivan älytön määrä näyttöä. Se on pelannut muidenkin ammattilaisten kanssa. Ja ne pelaa tosiaankin Break 50 ja meillä on tänään tätä Break 60. Perinteiset unohtu, vaikka nyt ei vastakkain pelatakaan, niin kaksi asiaa. Paljonko on händeri ja paljonko on lyöntipeli ennätystulos? Händeri on tällä hetkellä plus 3.2, se on vähän päässyt hurahtaa nyt tuonne plussan puolelle. Ja vähän päässyt. Mulla on vaarakentällä backtiltä 68 yhdellä pogilla ja sitten keltaisilta 67 samalla kentällä. Että 4 alle päkäriltä ja 5 alle keltaisilta. Onko pogifriitä koskaan tullut? On, se on just se keltaisilta 67, se oli pogifri. Okei, nice. Hyökätään aina. Lähtökohtaisesti kaikki. Mutta joo, ykkösväylä, mitä tää oli? 220 ja vähän vastatuuli. Mä lähes puunilla tarjoamaan tuon. Hyvät pomputsi. Joo. Otti. On. Aika lyhyeksi jäi. Ei, vähän oli tommonen hyvällä paikalla. Nousupalle. Jopen kanssa tosiaankin otettiin tähän tyypit tähän pelimuotoon, niin tehtiin tähän ekalle pokiin. Ja oltiin kuitenkin ekalla tuolla ihan greenin. Niin oltiin, ekalla greenin kuppeessa ja pokiin siitä. Mene. Ei se jaksi. Tuolla tuulee sen verran. Joo, vähän lähti semmoinen spinnipallo. Ei, onhan se greenille. Käriitti greenille. Ai että, oli nätti vetoa kyllä. Kiitos. Tuo näyttää Tracerissä makiilla. Meillä on heti iikeli mahistessa. Joo, nyt hyvä aloitus vaan tähän. Se lähtee hyvin rullaa siitä. Vähän makia tämmöseen ammattimiehen kanssa, vähän katselee näitä linjoja, että miten ne pojat lyö. Joo, aika suora kyllä. Tää voi olla aika liukas. Mutta ihan pallon verran vasemmalle puolelle. Joo. Katsotaan sitten sen mukaan. Siitähän sen näkee sitten. Niin. Mene! Käyhän täppää siis. Mutta sitten näet on niinku ihan suora. Ei kun johonkin tohon. Siitä olisi ollut makia saada lennokas start. Kyllä se vieläkin voi.
Niin. Kyllä se voi. Päivä eka putti. Laitetaan säkki. Joo, en todellakaan. Mene. Jääkö sekin lyhyeksi? Vähän joo. No vähän enemmänkin vielä. Jope vielä sanoo, että älä jätä lyhyeksi. Niin... Ei se mitään. Ai saatana, kun tätäkään saa edes pois. Pöydin startti kuitenkin. Se on hyvä aloitus. Niin on. Niin kauan kun pöydää tehdään, niin ei ole periaatteessa hättää. Kyllä. Paarit on sitten niinku tässä pelimuodossa pahaa valuutta. Paljonko se kärii nyt oli? 205 lippuun kärii on joku tuosta bunkkerin pisimmän reunan yli, niin 195. Okei. Okay. Siinä ei ihan hirveesti oo tilaa. Sen on 70. Se voi olla sulla aika hyvä. Mä mietin puu vitosen ja nelosen välistä. Jos äijä on niinku Bryson, niin onko mä sitten niinku Trump? Näinkäläisen videon, kun se puttas. Joo. Niin, mä puttaan tänään siis. Ensimmäinen nyt oli vähän tatsiin hakua vasta. Samaan verran painetta pankkia. Paljon nää muuten oot ikkä? 16? 16. Viime viikolla täytin, tasan viikko sitten. Niin olikin. Mähän onnittelinkin. Kyllä. Airoksi on leipo. Kaveri on ajattanut niin 1000 ja se. On se leiponut kerran, mutta mä laitoin sen kuntoon. Oliko se Airoksi? Ei kun pössö. Aa. Speedfight. Pivasit. No oot virittänyt sitä liikaa. Niin on. Se on näin. Mä voisin lyö sillä nelosilla. Roo. Niin. No mikä tuntuu parralta. Jos mä pistän tonne yhden pallon riinille, niin... Pistä ihmeeksi. Vähän aukes. Pidä. Se on ihan pelipaikka kuitenkin. On joo, se on ihan... Oliko se spuuni vai puuseiska? Puuseiska. Pidä. Ei pidä. Mun pallolla jatkettu. Todennäköisesti. Pöydi on tiukassa tuolta. Eikä. Eikä? Ai että mä tykkään niiden nuorten miesten itseluottamuksesta. Eihän tuntuu mitään olla. Eihän se ookaan. Se on ihan totta. Eikö nää ota tätä pallu? Eikö mä kato eka tän? Niin joo. Ei tuo kyllä... Ei me tosta voida mennä. Ei, kyllä se tää on. Tää on ihan siellä saletti. Ei tästä on mitään järkeä. Kato. Nää on nämä Team Finlandit. Onko mihin? Minkälaisia sä pellaat? No mä vähän mietin, että... Kyllä mä ehkä vähän korkeampana tän pellaan. No sen saa sitten ottaa ihan rohkeasti tähän. Niin joo, siellä tulee tuo slope vastaan, sitten se pyssettää kyllä. Niin, niin. Johonkin tälle ehkä alueelle semmonen. Niin joo. Tule. Ei huono ollenkaan. Kyllä se ottaa ton pompun vasempaan, jos sitä pitää ne lipun oikealle lähteä pelle. Mene. Oli vähän ujo. Miltä se näyttää? Siinä on meidän eka testeri. Kyllä. Aika suora se on. Ehkä ihan vähän vasen oikein. Niin on, mutta... Ei kupista varmaan ulkopuolella. Vasen takareuna. Se voi tuo reikki, eikö tuo vastamäkiikin syö se? Niin joo. Mä lähden keskelle. Joo. Työnsi. Jes, on se päällikkö. On. Siinä oli ensimmäinen testeri ja selvittiin. Kii aika hyvin tosta sun putista, vaikka se ei ihan silleen... Olitko nää keskellä? Ei kun pikkusen vasemmalla. Joo. Kyllä sen näki siitä, että se vähän peikkaa. Tämä oli se kyllä työntekin. No joo. Miehet vasta lämpii. Kyllä. Paar vitonen seuraavana. Tässä voidaan hyvällä väylällä päästä lähellekin. Kyllä. Ja nää on paarvitoista semmosia, mihin ei sitä paaria saa tehdä. No ei, ei kyllä sitä lähdetään aina iikeliä hakemaan. Me lähdettiin Jopen kanssa tehdä näillekin kaikille. Kantafeidi. Se on ihan hyvä. Mene sinne nurmille asti. On se kyllä aika lyhyt. No, mutta se on... Kato, ei se meinannut tuohon mapon tankkiin edes osu. Oliko tuo semmonen fairway finderi vai?
Kyllä siinä taisi olla 110. Kyllä siinä taisi 110 olla. Sehän ei ole itse asiassa edes hirveän paljon se 110. Aa. Ei vaan siis prosentti. Ei. Ei sinä ole. Ei se maileja sulla mailan päässä ole paljon, mutta prosentteja. Niin, no en mä, ei tuo ollut kyllä. Kyllä tuutte vielä näkemään vähän tiukempia. Kyllä, katsojille luvataan mammona. Kyllä, on tulos. Viime videossa muistettiin Jopen kanssa ekkaa kertaa mainita, että meidän tukemiseen paras keino on tuo tilausnäpin painaminen. Ja tuli oikeasti aika reippaasti uusia tilaajia. Jos meidän kontentti kiinnostaa, niin tuossa alla on tuo tilaannäppäin, niin jos vihit painaa siitä, niin saat ainakin tuut löytää meidän videot vähän helpommin. Ja Instakin voisi. Niin, Instagramikin löytyy. Kohta täytyy. Niin on. Se pitäisi saada. Jätket grindaa kovaa kesää tällä hetkellä. Ja Topiinkin voi ottaa seuraa. Niin on. Joo, ilman muuta. Mikä Topi Kähkö Golf? Topi Kähkö Golf on se golfkäyttäjä. Facebookista ja Instagramista löytyy. Pitää tavoittamana. Niin joo. Niin, sieltähän se golfi yleensä löytyy niin. Oikeasti Facebookista. Me ollaan lähdetty ihan väärille apajille. Wilsonin asiakkaat löytyy. 137. Raffi, vastatuuli. Etulippu. Lyökkö nää 8? Lyö. Minkä näille pitäisi? 9. Mä löin semmosen kevyen 8. Mä laitan tikkuun kiinni, niin päästään mun pallolla jatkamaan. On kuuma. On mitas. Ai että. Hieno. Sinne jäi vähän alamäkiputtia, mutta ei se mitään. Mä paan vielä pikkusen lähemmäs. Feida. Kyllähän se feida. Feida. No ihan fine. Se oli aika pitkä. Vähän joo. Ihan hyvä lyönti sinänsä. Oli. Onko jopa aika suora? Ei kyllä. Eikä tuukka, se tulee tuonne. Niin, tänne. Niin tulee. Mm. Tämä kriini huijaa aina. Sitä paitsi, kun tää pitää putota niin löysänä, että se ottaa vielä, kun se pitää oikeesti liruuttaa tuolta sitten. Niin pitää. Ei se kyllä paljon tuu. Ja lyhyeksi. Vitsi. Ja aika reippaasti kyllä. No. Mutta se olisi paremmalla voimalla, niin se olisi mennyt. Mm. Korja pois. Ei, se on lyhyt, se breikka. Hyvä yritys. Kolme alle. Ei oo huono. Ei oo huono. Tää olisi ollut hyvä käyttää, mutta lyö lähemmäs, kun ei osata putaa. Niin. 104. Tuu vähän. Kainalo. Sieltä on pörö tiukas. Istu. On mitta. Taisi tullut backspingin täällä. Ehkä vähän joo. Tulee hienon näköinen pätkä tuolta, kun Jope sai sen vaan videon. Ollaan taas mukana pelissä. Vähän vasen oikein. Joo, nämä on just niitä, mitä puhuttiin, että par kolmoset on vaikeampia, kun lyön tuota yli 100 metristä. Varmaan aika harvalla väylällä tullaan tänään lyömään muuten lähestymistä noin kautta. Mm. On se kyllä, siinä on aika isokin breikki. No tuossa alussa, mutta tuota, se vähän suoristuu loppuun. Ja tää on taas semmonen samanlainen liruutus. Joo. Ei nyt mietitä sitä, kun ne on jäänyt sen verran lyhyeksi. Niin onkin. Tänne maille. Joo. No, se lopetti sen breikkaamisen. Mm. Oli tossa vaiheessa ihan menossa vielä. Mutta niin oli. Niin kuin sä sanoit, se suorista. Mm. Siis mä otin johonkin tähän. Niin otit tossa. Pelaa vaan ihan semmosella. Jep, ja pikkusen kovempana se ei breikkaa niin. Niinkään paljon. Niin. Ota. Kyllä. Selvittiin tästä. Par kolmosesta. Helvetin hieno putti.
Ihan hauska tämmönen pelimuoto, kun meidän kanavalla se on normaalisti aina, että pelataan vastakkain, niin nyt pelataan vähän niin kuin tätä kenttää vastaan kahdesta vierengässä. Ja tämä kommentti, onko tässä potentiaalia tässä meidän pelimuodossa? Pitäisikö Jope etsiä itselle vieras niin rikkomaan tätä samaa, mutta eri kentällä? Viitosväylä, täysin pöydiväylä, Topi voi lyö jopa päälle, itsekin aika sinne huudelle, 272. Normisti aika vaikea väylä, varsinkin takatiiltä, mutta tänään lähdetään hakkeen. Jope on tuolla greenillä, jos osutaan sinne, niin voi ihan saa hyvää videopätkiä. Meikä tuuttaa ensin, koska jos Topi lyö hyvään, niin sen jälkeen on vittu muun tarvitsisi lyö. Hyi helekkari. Siinä jäi lapaa auki. Ajaa. Ihana. Toivotaan, että menneis. Aika hyvä lyönti. Aika hyvä lyönti. Rento vissi olla täällä. Taltioidaan justi internetin ihmeellisen maailman tuommosia lyöntejä. Tai ei mä ihan keihyläni, mutta lähden. Niin se käritti greenille. Mä ajattelin, että tulee tuonne. Noin. Koska eikö tuo matka ole keskelle? Se oli 270 keskelle. Niin. Se on kärittänyt aika ankara. Se on tuossa kummulla, niin se tuli johonkin tähän. Miksi nää lyönyt tänne? Meillä olisi paljon helpompi putti. Häh? Sori. Ei oo pojalla peliälyä, ei sitten yhtä. Raivin lyö tommosen kumpareissa. Ei se oo oikeestaan kuin äijä puttaa ja mä katselen sitten sen mukaan. Niin kyllä. Vauhtihan tässäkin on taas tärkeä. Niin joo. Mene. No, ei saa tuu lähellekään. Onko se tää mun? No sä saisit sen kyllä päättää. Otetaan tää mun. Niin kyllä. Elevovi breikki. Eikä sä ees oo ihan hirveesti breikki. Tässä ei oo yhtä. Eikö? Ei. Ihan snadi oikeelle. Otetaan tää sun. Siin on tässä enemmän breikki. Niin joo. Kyllä. Pöydin juna jatkuu. Oliko painetta tuossa äskeisessä raivissa? Meikä kuitenkin tuu tuossa aivan jordaan. Oli sinä tietenkin, kun ei tämä nyt mikään ihan lentokenttä oo, mihin se piti saada. Mutta vähän se jänskätti, mutta sai näköjään ihan hyvin puristettua. No joo, amati mies. Tekee varmaan eillekin hyvää saada tämmöisiä vähän jännittäviä. Joo, erittäin hyvä. Niin 105 metriä, lyhyeksi ei saa jättää se spinipuraseeseen ja se tulee pois tuolta. Eli sama matka kuin tuolla äskeisellä parvitoisella. Ei ole mulle mikään maukas matka, mutta Topille on. No nyt se ei ole kainon. Vähän pitkä, aika paljonkin taitaa olla pitkä. Ei paha. Niin kuin mä sanoin, ei ole mailaa tuohon matkaan. 105 lippu. 104,9. En tiedä miten tarkkaan se sulla. Mullakaan ei ala mennä enää ihan senttien puolelle. Kyllä pysytään vielä metreillä. Mutta tuo sun kiikari näytti niin tarkkaan. Jaks. Pysy. On kuuma. Onko se vähän pitkä? No ei ihan. Se on ihan. Tuli aika. Taitaa olla aika. Yes. Hyvä. Kiitos. Hyvä putteri. Et. Selvä. En mä tarvi putteri. On se isäntä. Eihän se lukku laittaa. Eihän tuo oo. Kanava on tällä hetkellä kovatasoisin vieras. Taitaa olla tällä hetkellä urnassa. Edellistä titteliä piti viime vuoden versio Topi Kähköstä. Nyt on uusi Topi Kähkö on vielä kovempi versio. Tuonne vasemmalle voi lyödä oikeasti sille niin suht paljon, niin sen kautta, koska ei kannata yhtään tiedä, kun lähteä silleen liian tiukkaan. Se tulee peliin se yksi puu. Niin, ja muutenkin sitten, kun
jos sä löyt vähän vasemmalle, niin sulle ei jäs varmaankaan 150 enempää sieltä. Niin jo, jep. Siis ihan ei kannata ottaa tuota oikeata puolta niin yhtään peliä. Ei, mä pelaan tonne vasuriin sen mun fade. Joo, se on erittäin. Nytkö se pysyisi vaan vähän suorempana. Joo. Nyt on semmosia eagle-mahdollisuuksia kyllä. Tai melkein pitäisi jo rokoutua. Pidä. On hyvä lyö. On se pelille, mutta... Se on just hyvä. Niin kuin puhuttiin, niin se on oikeassa reunassa. Ei se, ei, mutta toi jäi kuitenkin väylään. Niin, niin jäi. Hyvä. Kyllä, kyllä. Siinä on vähän, se tulee se yksi puu pelliin siinä. Tieteet no, tietää. Mutta tiedätkö mitä? Äijähän tuuttaa tuosta 60 metriä pitemmälle, niin ei siinä ole mitään väliä tuolla mun lyönnillä. Niin, ja jos me joudutaan jatkaan tuolla, niin ainahan kierteen pystyy lyömään. Niin. Tämä tauko voidaan käyttää hyväksi yhteistyökumppaneita kiittää. Viimeksikin tällä väylällä piettiin palopuhe. Eli kiitoksia Oulun Golfi, Chippi Golfi ja sitten Golfkappa Swing, joka on mahdollistanut tämän kesän taas meille. Ja heidän firmojen linkit löytyy tuosta alle, jos kiinnostaa käydä tutustua vähän. Kiitoksia tosiaankin näille. Ja se on mahtavaa, että löytyy tukijoita meillekin. Tämä on kuitenkin aika käästä suuhummaa meille tämä homma. Tämä oikeastaan ei käästä suuhun, vaan rakkausta lajiin täysin. Pidä. Ui. Ihania kuupalle. Löytyy. Sieltä on ainakin linja. Voi olla ihan hyvää kyllä itse asiassa. Se meni tuo vähän raffin puolelle, mutta se on, tuolta on kyllä hyvät linjat. Ei se mitään. Loistavaa, Topi. Jes. 124. Nyt ois. Saa ottaa aika mittapallon siihen. Jep, mä löysin. Kevyen ysi. Mulla on pitsi. Ei se on greenillä. Ei edes oo. Ei edes oo. No kyllä mä sitten lyön tää ysiin, se on pitkä mieluummin kuin lyhyt. Siis onhan se ihan pöröpaikalla, mutta aika heikko. Mene. Niinpä. Mene. Just tommosia spinnereitä mä lyön tosi paljon. Tuosta mun missistä nykyään, mulla oli ennen, oli aika paljon sitä, että mulla oli lapa meni kiinni, oli pitkä vaseen. Ja nyt se on alkanut taas tulleen mitä mulla oli aikoinaan, että tulee tämmönen hirveä spinnipallo ja sitten se ei mene mihinkään. Jos tippaa tiekko vähän huonon ja se jää lyhkäiseksi, niin tästäkin silti valahtaa tonne. Niin se on. Mut siis siihen. Tähän kriini alako. Pikkusen vasemmalle puolelle. Jää siitä vielä putti. Kyllä sitä jää. Se oli ei vähän ikään mahdoton kyllä. Istuu. Se tuli just siihen alas, mihin puhuttiin. Se vaan otti ajatuksessa. Tosi huono pomppu, semmonen kova pomppu. Jep. Just semmonen chippiko hai, mutta... Joo. Kyllä tuo kahteen miehen laitetta. Kyllä. Noin. Ei käytetty yhtä meille. Taaska. Mutta mansikkajuna jatkuu. Ja se puksuttaa vahvan. Konduktöörinä on Topi Käyhkö ja meikäläinen istuu ravintolavaunussa. Niin. Lippu on leimattu. 18 riinille asti on ostettu paikka. Nyt on ensimmäisiä semmosia vähän, no tietenkin par kolmosia lukuun ottamatta, niin vähän semmonen testeriväylä. Mm, vaikea par nelon. Jep, 8 väylä. 290 on ton väyläkartan mukaan. Mitä se oli? 270 keskelle ja takalippu. Mm. Tässä pitää olla lähipelipörröltä. Tää ei päästä puttaa ennen niin sitä vitosväylää päästiin. Ihan fine. Ihan fine, mutta ei ne lähde vielä yksikään tuosta niin oikeasti lavaasta. Ois kyllä nätti, kun riittäisit greenin. No mennään. Niin, nyt luo lähdet semmoseen ennakkoluuttumaan. 2 tai 30. Paljon? 2 tai 30 voi mennä. Tässä on semmonen
Miksi se siihen justiin, mihin nää yrität? Niin. Haluaa olla. Viimeksi se on metrin. Vuuetaan, jos oikein menee kohta. Käännä enemmän, niin ei mene. Ui saatana. Mutta se meni ihan tikuulle. Se meni ihan tikuulle. Harmi, kun me ei saatu sitä varmaan videolla. Siis aivan, se on ihan tikuussa kiinni. Aika sairas. Se oli vitsikö, se, miksi sen piti seistä tuossa? Olis mennyt tänne oikealle, ne oltais saatu videolle. Niin. Jompaa kumpaa suuntaan. Ei. Tuohan kommenttivideo Jopeen kamerasta. Oh. Yhtäkkiä kuuluu floore. Mennäänpä katsomaan. En mäkään tiennyt, mä oon vaan varulta kun. Tälleen näin, niin se oli siinä. Siis tuli, näkyykö sitä yhtään siinä videolla? Näkyykö? Kato. Noin lähellä. Sangeen kasiväylällä. Kuvasin tässä. Topsu käy. Käsittämätön 280. Mitä se on 70 metriä? Metriä kenki. Kato siinä nyt vilaa. Kuuluva foori, niin en liikkunut yhden. Ei lyhyeksi, sovitanko se? Joo, ei. Koko matkan tulee niin, oikealle. Eikö vasemmalle? Riittääkö tuo oikeanpuolinen mänty tuolla? Riittää, se voisi olla aika hyvä. Jep. Sitten vielä lopussa se tulee oikein. Se tulee paljon, kun se niin kuolee se vauhti. Niin. Hirveet pomput. Ei, ois mennyt sissi. Otti tosi isot pomput. Tuo hyvä linja, mutta on enemmän voima. Mä kään pellaan. Noniin, selvittiinpä ainakin sillä pöröllä. Se oli kyllä perille asti. Niin meni. Oli kyllä karmia putti. No pörölinja, mansikkalinja jatkuu. Kyllä, kyllä, se on hyvä. Nyt on vaikea, niin, ehkä vaikea väli. En tiedä. 14 voi olla vielä vaikeampi. No joo. Mutta ei välttis edes oo, mä pääsin kyllä aika likeelle. Kyllä niin varmaan sieltä. Mutta nyt on 303 metriä greenille tai keskelle vastatuuleen. Äsken tultiin nimittäin myötätuulle. Nyt ei topiikaan lyö tätä päälle. Kunhan sen saa tonne tiekko hollille, että pääsee chippaamaan, niin se on hyvällä mallilla sitten. Jep. Ja hyvä vauhti. Ollaan nyt -8. -64 tällä hetkellä. Oliko se näin? Joo. Aivan vittu kauhi. Ei. Nyt missä sit sääkin? Joo, ja isosti. Löytääkö hän kumpaakin? Kyllä sieltä toinen löytyy. Ei lyö varapalle. Mm. Nyt haisee paarille. Mutta pelastetaan se. Topin pallo hukkaa. Mun pallo otti pompun taaksepäin. 110 metriä. Ei oo edes mikään kuoleman paikka periaatteessa. Tuosta kyllä nousee yli ja pää pystyy lyömäänkin. On pöydi vähän tiukemmassa tällä kertaa. Ai vittu, mikä paska. Tonne pomppas. Joo. Lennä. Aja. Pörö putille. Hyvä Tapi. Säilytään hengissä. Ei tässä ole mitään ihmeellistä. Mä otan vähän oikein kautta. Se on alussa aika suora ja lopussa tippuu vähän vasemmin. Tipu. Ei! Laitat sinne takaa-ovelle se sitten. Ai vitsi. Joo. Koirasta katsotaan, että nyt se puutuu vaan ihan varmasti.
tuli ihan saakana. Tuo. Heppu, ota se. Paari on siellä. Harmiksi sen tuo paari vaan ei jää kortti. Jätin lyhyeksi. Vittu mä puttaankin tänään. Mä niinku teen kaiken tänään huonosti. No ei, vielä on aika niin, brant. Nimenomaan. Aika paljon vielä, ei mä oo kuin puolivälistä loppuasti mennä. Mutta tämmösiä päiviä välillä tulee, ettei oikein semmoista tatsia löydy. 8 alle 9 reikä. Nyt tarvitaan yksi iikeli. Tai me tehdään siis, eihän me tarvita mutta me tehdään se. Joo, ei tässä on mikään hätä. Onko mamma pakannut ruisleivät messiin? Ihan ite on tehnyt. Mitä on välissä? Mitä on välissä? Ilma kuivattua ja juusto. Ai serranua? Joo. Se on aivan, se on aivan ykköstä. Se on kyllä ykköstä. Se on. On hyvän näköinen. Ei mulle löyty leipää. Tauko pietty. Kymppi väylälle. Tätäkään me ei päälle lyö, mutta nyt on vähän semmonen homma, että pitäis meikäläisenkin ruveta kantaa kortta kekkoon tähän hommaan. Ei yhtään puttia eikä chippiä meikältä on vielä oikein tahot. Eikö me odoteta tuo tyy? Kyllä mä tästä menin. Niin. Joo, niin tuosta saa semmonen matalan puntti, että ne ei ruudu. Tai tämän vasemman. Aha, vasen oikea kierto. Niin joo, toki mähän pääsin sitten mihin mä pääsin. Niin sä pääsit tänne. Siitähän on ihan jo linja. Joo. Mennään tästä. Saa ylös. Kaare kierto. Lapaa vähän. Se on muuten vaikea paikka. Se jäi piippu. Vähän luikertti niin hommas. Ajattelin kovaa ja keskellä. Tuo oli törkeä. Mitä hyvillä reijän reunalla olisi? No ei me sitä lähdetä syyttää, mutta... Ei. Nyt tehtiin poki. Mikä meidän tahti on nyt? Me ollaan nyt -7. Ja meidän piti päästä -13. Meidän pitäisi pelata viisalle lopuksi. Tulleehan se sieltä. Joo, ei se oo paha. Mutta... No nyt nää seuraavat väylät on semmoset, mitä se pitää tehdä. Se. Jos me ei oo nyt jotain näitä käyttää hyväksi, niin... Kyllä, sitten menee vaikeeksi. Ei oikein tiedä mitään muutakaan tekee. Hyvä raivi. Tuosta äskeisestä pokista ei enää kehtä puhua. Nyt pitää saada jo kaasua. No on niinku aivan järkyttäviä nuo meidän mun veot. Tule. Sitten alas. Niinkö puh? En mä nähnyt yhtä. Tääkin väylä on tuosta siniseltä melkein oikein jopa helevun. Niin. En mä väkki, että se voi olla ihan hyvä. Joo, ei tuo. Se meni sen koivun vasemmasta. Kiikeli. Se teki syvyn. Mitä muuta olisi tuolla lyö? Tämä on oikeesti ihan hyvä apa. Tää pääsit pikkusen vielä sinne vasemmalle. No vasta. Joo. Tästä on kovaa kyllä. Kyllä pörötä. Kyllä. Älä.
nyt sä kiitetään tämä. Ei ole nimittäin hyödynnetty näitä par vitosia. Ei ne lähe, ei ne oikein mulla lähe niinku mikään lyönti nytte. Mutta nyt tehdään videolle semmonen todiste, että mä herään kuolleesta. Mä löydän sen vielä tämän kierroksen aikana. Koska se on niinku tässä golfissa, että silloin kun sulla on hyvä päivä, niin kaikkihan osaa pelata. Mm. Minun sä... nousee vielä niinku Phoenix. Niin, niinku Phoenix, niinku mäkikotka pääsis irti häkistä. Sinne häkkilintu, niin tulee tos mäkikotka. Mä oon nyt tällä hetkellä häkkilintu ja kohta mä oon mäkikotka. Sangen 12, niin tää on taas niitä sarjassamme hyökättäviä väyliä. Tämä lyö monet varmasti tuolta klubitiiltäkin, tai itsekin on lyönyt päälle useamman kerran. 205 metriä, se vai 206 metriä on tuo etulippu. Nyt hyvällä lyönnillä nyt voisi iikeli mahdollisuus, mutta huonollakin niin ei ole mikään mahdoton määrä. Ja käri. Hiekka. Varmaan ihan hyvä paikka. Meni oli... vissiin hiekka. Todennäköisesti. Tuo nyt oli hyvä lyönti. Oli. Tuolta se kaiveta. Ei, se jää roikkuu. Käri ei punkkeri. Meni, ei se punussa ole. Ei. Olla... En tiedä, ne voi olla ihan hyvillä paikalla. Mulla on varmaan punuus, ettei se kauhean kivaa etulipulle. Toi voi olla jopa ihan jeesta. Niin. Tuo jos, se on, jos on tosi sinä eessä se lippu. Jep. Lähetään katsomaan. En tiedä. Jäisikö se, jos sen nostas tähän? En tiedä, aika kova. Tää... No en kyllä tiedä. Kyllä tää nyt sen verran pehmeä. No se pikkunen vastarinne, sekin saattaa. Niin. Ei, siinä, ei sitä voi rullit. Pakko se on lennettä. Ei, tuota, pakko se on vettä sinne. Tuo raffiin se kuolee heti tuo. Niin, ei, niin, mutta sitten taas jos tuo, tuo fore on niin tiukka paikka tai niin pieni alue puotta. Mm. Kyllä mä pelaan ilmassa tonne sen. Istu. Se on kaukana. Joo, pitäisköhän meikäläisen ruveta pelaa. Istu. No ei se olisi tullut tuosta ehkä. Istu tuohon foreille olisi tullut. Vai yrittikö te tuo? No siis... Mä koitin vähän tuohon korkeampaa kuin mitä tuo lähti. Mullahan tuli tonne noin. Se oli vähän kalju tuo paikka tossa, niin se on vähän semmonen raakalainen tippi. Ei ole hyvästä peisestä edelleenkään edes tietoa. Tossa. Upotapa. Se on tykki. Ei helkkä. Jarru. Jep. Mutta nyt ei ole enää yksi ns. Helppo väylä. Mm, kyllä meidän nyt pitää. Niin. Nyt pitää ruveta oikeasti kirraan tämän niin lyömisen kanssa. Laskettiin just. Se yksi poki oli aika ankaraa meille, koska meillä on nyt 6 väylää ja 5 alle pitää pelata. Eli kun tuo pöydi juhulittiin tuolla etuisillä, niin silloin tuntui, että tämä on aivan piece of cake meille. Mutta ei tämä olekaan. 120 matkaa. Se meidän ainoa kiintiöpaari on nyt siinä sitten, jos et sä lyö paremmin. Sori Topi, meikään nyt oikein jeesaa sua tässä hommassa.
Len. Mene. Jäs. Kiitos. Hyvä Topi. Ja unelma elää. Unelma elää vielä. Tuleeko vähän tonne oikealle? Kyllä se tulee. Ei se tuli noin paljon. Se tuli vähän takaisinpäin. Mä katsoin, että... Käänsi alussa noin paljon, mutta... Siis ota siihen... Kupin reuna. Vai enemmän? Ehkä ihan millin kupin reunasta vielä lisää. No ei tää mun puttaaminen on millipeli. Jes. Come. Unelma elää vielä. Kyllä. Käänsikö se sulla minkä verran? Ei se näyttänyt, että se olisi ei se niin paljon kyllä käännyt. Mulla lähti tiekkö se kurvas heti tuossa alussa. Mä varmaan panin siihen vähän kierrettä niin kuin uun. On taitava kaveri. Oh. En mä ota pienempää mailla, kun joo. CTO laittaa sitten vittuilleen siellä kommenteissa. Ai että. No siinähän se nyt sitten hieno. Tuli. Ai että. Se oli hieno. Omalle signature. Ei. Nyt ei kyllä. You never see me again. Hei. Meillä on pelipallo kuitenkin. Kyllä. Uskomaton. Mitä? 64? Joo. Varmaan joku 60 käri. Se voisi olla aika hyvä. Puhelin mä menen tuolta ottaa, niin saa. Joo. Saatte puraa se. Se on vähän alamäki makku. Topin kanssa justiin puhuttiin, että tästä lyönnistä aika pitkälle kiinni tuo. Mm. Seuraavat väylät on semmosia... Tähän jos saadaan pöydä, niin se olisi kyllä kova. Mm. Go. No, siinä on paikka. Vähän se on lyhyt. Se meni kyllä just sinne, minne mä löin. Mm. Mm. Suuntana. Ei ollut huono ollenkaan. Ei. Ei muuta kuin 7 metrin putti sisse. Ollaan me semmosia jätkiä, että me sen laitettiin. Tottahan toki. Mutta kertoo hyvin tästä PGA-tuurillakin, mitä on 14 kierrosta on pelattu koko historian aikana vitosilla alkavia, niin se pitää oikeasti olla aika ankara kierros. Jos me kahdestaan punaiselta rakennellaan tässä, niin taistellaan siitä. Joo, ja vähän ehkä eri kentätkin vielä. Niin, ja eri maat vielä, ne pelaa niinku pikkusen pitempänä siinä. Mm. Se pallo ees näkyy tuonne. Olaako ne? Mm. Sen päältä. Se voisi olla aika hyvä. Siitä semmonen sitten semmonen... Valuutus. Mm. Mutta ei lyhyeksi nyt. Ei. Ehkä ihan snadisti, niinku ajatus sen verran siitä oikealle. Joo. Se meni just siitä sen päältä. Ei jaksa. Noni. No nyt me tehtiin se. Ilman iikeliä niin pitäis kaikki pöröyttää. Mutta tiedätkö mitä? Tää menee ehkä semmoiseksi niinkö videon kannalta niin aika... Kivaksi. Niin. Mm. Mitkä on Topi äijän tavoitteet ollut tälle kaverille, Akkana on sanonut niitä täytettä? Oliko tuo Santikka yksi niitä? No, onhan mulla ollut aina nyt Santikka, kun mä silloin, oliko se 2020 voitin B-sarjan, niin aina sen jälkeen ollut, että kyllähän me tarvitaan A-sarjankin voitto nyt. Niin totta kai se on, iso kisa oli nyt itselle. Ei sillä, että niin se pelkkä Pohjois-Suomen mestaruus, vaan senkin kannalta, kun ne on niin hyviä sponsoreita mulle, ykkösponsoreita, että tuota... Se oli tosi tärkeä olla mulla edustamassa niiden kisaa.
Ja tuota, siis SM-kultahan se oli tavoitteena, niin kuin päätavoite, mutta siihen ei nyt tänä vuonna päästy, että hopeaa tuli lyöntipeleistä ja nyt oli maanantaina alkoi reikäpeli SM:t ja niissä mä tipahin sitten puoliväli erässä, että ei ole se reikäpelihomma, ei ole ihan mun juttu, että niissä en ole päässyt loistamaan kyllä, kyllä, mutta tuota, nyt on niin kuin ne NS pääkisat on niin kuin pelattu ja nyt sitten on seuraavaksi finnish-amatööri tuolla Erkossa ja sen jälkeen lähdetäänkin sitten Englantiin British Boysiin, että siinä on nyt pari tosi kovaa kisaa, että niissä jos pääsis loistaa, niin olisi kyllä mahtavaa. Miten näet maininnut Niini Golf Openi? miten tota korkealle nostat sen voito? No siis tuota... Issa on pokaa. Niin. Mä luulin, että sä oot ladannut siihen koko kauan. Sori vaan, mutta ei ollut ison pokaa. Ensi kauella pitää olla iso. Niin joo. Mutta siis... Eihän se tuota... Mikään tuntunut niin hyvältä. Ei siis se aivan uskomaton. Mä muistan tuon kyllä ihan... Parilla sitten kun PGA-alla voitan, niin ei sekään varmaan tunnu enää sen jälkeen mitään. Ei se tunnu sen. Siihen pokaaliin saa ensimmäisenä rustata nimen. Niin. Mutta mehän voidaan vielä pyyhkiä se, jos et ala arvostaa. Jos ei kerran maistunut, niin otetaan pois. Kärryt ja kaikki. Kyllä. Onko muuten ne kärryt käytössä? On, tietenkin. On totta. Siihen muuten kiitetty. Niistähän pitäisi vielä tähän videolle kiittää. Niin, Golf Pointti. Meikänainen nappas Hejo-klasse sit itse omasta kisasta. 76 lyöntiä A-sarjassa. Lähin kyllä aika mustana hevosina. Sitten oli chippikolfia, golfkoppaswingia. Mitähän muuta siellä oli. Kiitos kaikille yhteistyökumppaneille, jotka oli. Ja toivottavasti ollaan tarpeeksi hehkutettu tuolla internetin maailmassa, että on tullut rahalle NS-vastinettikin. Mutta saatiin kyllä hyvät kisat. 80 osallistujia lyöntipeli, jossa A-sarja oli takaa tiiltä, niin ainakin Pete Oulun golfkerhon toimitusjohtaja sanoi, että on hyvä määrä. On. Hyvää kisaa kaikin puolin. Kyllä. Paljon tämä oli? 220 metriä carry greenille. Vähän tuosta menee metää yli. Tähän voitaisiin tehdä se hyvällä tuurilla. Pitää olla kyllä tuuriakin, niin voitaisiin se eagle pian tehdä. Mä tähän päälle feidin. Fun! Se on vissiin ihan hyvät pelipäkät. Joo. Meni puhki vaan. Kyllä se jää sinne. Ois saanut kyllä tuolle feidille ottaa vielä vähän rohkeammankin. Oli vähän huono. Samat suunnat. No, sieltä valihtamaan. Täältä on kyllä... Tää on vähän tiukka täältä. Täällä on paremmat linjat. Siihen riinin reunalle alas. Se antaa valuutta suohon. Joo. Jos oot seurannut tänne asti videota, niin nyt me eletään kyllä semmosia kuolemanlyöntejä, koska nyt yksikin paari pakottais meidät tekee eagle. Ja meillä on yksi järkevä eagle-väylä ennä. Se on tuo seuraava. Topin startti. 43 metriä oli lipulla. Mene. Se oli vähän lyhyt. Mene. Miksi me lyödään noin lyhyt? Nyt on muuten kuoleman paikat tässä tällä hetkellä. No tai ottaisin aika paljon. Etsin puttaan tohon. Onko liika? No ei, liian vähän jos jotakin. Kun se voisi olla se, mikä on siinä pikkuinen se valkoinen niin. Täplä, niin se vasemmalta puolelta. Koska jos miettii sitä, että... Se lähtee vähän niinku alamäki sitten rullii niin. Sinne. Se valahtaa täältä sitten. Jep. Eli se pitää käydä täällä näin. Jep. On se siihen. Miksi mä jätän lyhyeksi nämä putit? Niin oli aivan linjassa. Niin ja se oli joo. Ei enää edes mahdollisuutta.
tulee. Onko eagle birdie birdie? Kyllä vähän nyt jää niin harmittaa. Me oltiin aika lähellä saada tämä, ja nyt tämä niin lipeää meidän sormista. Mm. On teillä täys mahdollisuus seuraavalla vielä. Mutta se, jos sitä tuohon ei tehdä, niin sitten se menee oikeasti niin, aika tiukaksi. Niin. Se menee todella tiukaksi. Siis onko meillä niin kuin... pitää pelata yhden... Niin kuin... Siis neljälle loput, neljälle niin, kolme väylä. Niin. Nyt ajettiin itse me aika ahtaa sen paikkaan. Nyt on par vitonen, tämä on ihan mahdollinen. Ukkonenkin siellä. Onkohan tuo luontoääti, niin kuin, antaakohan se meille nyt sen eaglein tähän? Se selviää kohta. Noniin, koivua kohti ja niin paljon kuin lähti. Noniin. Tää on semmonen järkevä, ei niinkö överi paljon. Mm-hmm. Pidä. Aika vitu iso slice. Jäi tonne peli. On se. Joo joo. Sieltä on 160 metriä. No ei se nyt oo edes paha kuva. Ei se ookaan. Se on maukas. Kiitos Topi. Unelma niin sanotusti elää vielä. Loistavaa. Joo, no, se oli hyvä. Siitä lyö joku 140 metrin ehkä. Aika lailla varmaan joo. Tästä kahdella sisään. Tämä on 125. Paljon? 120. Albatros. Se olisi nätti. Se olisi kyllä nätti. Henkilökohtainen albatros. Niin. Juu, nyt. Ole. Tule. Ai että, nyt on saumat. Hyvä Topi. Siinä oli sitä myötästä. Kyllä. Mene isosti. Ei, se on semmonen spinni. Nyt kauhistuttavaa. Lyhyt, se on sekin. Se on semmonen just semmoista spinneriä, mitä mä lyhyn. Se oli kyllä linjassa. Oli joo. Siinä olisi nyt sauma. Kyllähän meidän maailman murtuu, jos me ei tuota upoteta. Onko kupin verran? Riittääkö? Se voisi olla aika hyvä. No joo. Semmonen. Sitten mä puttaan sillä tiedolla, jos sit upoat. Ei. Kova. Tiesi heti, että se ei mene. Missä se oli se? Siinä, jos ei kun vähän tällä päin. Tossa jossa. Se on, oliko se on Pirkku? Se on päivä. Oliko Pirkku vielä? Toivon eläis. Kyllä. Se on päivän kunnon mukana. Mm. Tähän me viimeksi käteltiin. Niin joo. Mutta ei me tätä menoa, me päästään 18 lyömään. Mm. Kakkoslyönti. Eikö päästä me? Eikö kakkoslyönti päästä? 151. Joo. Tää on oikeesti, tämäkin väylä on vähän semmonen niinku tekemiseen. Niinku oikeesti, jos tähän haluaa pöydin tehdä, niin. Tää lyö aika hyvin. Mm. No niin, pannaan viereen. Pannaan sisse. Mm. Tule. No nyt se lensi. Mm. Se oli jo ihan hyvä. Joo. Mallinen lyö. Niin hyvä osuu. Joo, nyt se jo lensi. Nyt se vaan lähti vähän vinna. Lennä. Mene. Ei se mennä. Kyllä me sen naulatte. Joo. Ja sitten viimeiselle houlatte. Eihän voi lyö sen pian päällekin. Joo ja etulippu. Se on etulippu. Etulippu. Unelma elää. Nyt oli eka pallo, joka mulla lensi sen verran mitä pitää. 150 metrinen seiska.
Ei. Se otti tuossa ihan... Ihan lopussa. Ihan lopussa. Oli koko ajan mennyt se reikä. Niin oli. Semmosen tiukan käännöksen. Otanko vähän enemmän? Ota vaan. Hienoa. Come on. Ei tarvitse enää kuin iikeli. Niin meillä on kaksi lyöntiä vielä käytettävissä. Pääsette ainakin ehkä greenille sä. Se on tiukka, mutta ei ole mahdollista. Vittu. On mä huono. Muuttu feiniksi. Ei, mutta kyllä se voi lyö sieltä sisään. Siis pakkaa se yritti. Niin. Mutta aika ohkaiseksi mennään nyt sauma. Oliko se oikeesti semmonen kova? No. Oli. Siis ei tässä oo yhtään hiekka. Se vaan heti pomppas tos. Ilmaisi paaria tässä. No ois me paari. Niin, paaria se on. Hei. Kiitos. Kiitos. Tämähän nyt oli vähän tämmönen surkuhupaisa homma tää loppu. Ensimmäiset 8-8 ja sen jälkeen. Näytti älyttömän vahvalta tuolla alussa, mutta tuota vähän pääsi lipsuun meidän käsistä. Yksi poki rankasi vähän liikaa. Se kyllä rankas oikein. Se rankas sen verran, että tähän piti lähteä hurjastelleen. Mm. Tää oli ihan se hauska. Oli, erittäin hauska. Kiitos. Kiitoksia kovasti. Kiitos kun katsoit videon.